Toivasen Petri ja työskentelen Kuntokeskus Huipussa myynnin parissa sekä asiakaspalvelussa. Päävastuu minulla on yritysasiakkuuksissa sekä asiakkuuksien hoitamisessa. Itsellä on karatetaustaa 30 vuoden ajalta ja parhaana saavutuksena siellä Euroopan mestaruushopea sekä toistaiseksi 16 Suomen mestaruutta. Oman karateuran johdosta tulen pitämään Kuntokeskus Huipussa kehohallintaan, koordinaatioon ja toiminnalliseen harjoitteluun liittyviä harjoituksia. Ja niihin otetaan mukaan sitten myös lyöntejä ja potkuja pistehanskoihin ja potkutyynyihin venyttelyä unohtamatta. Ja minun ohjaaminen alkaa siinä vaiheessa, kun huippuareena starttaa, eli joulukuun alussa meillä valmistuu ja laajenee nuo alakerran ryhmäliikuntatilat niin, että sinne tulee 204 tatamitilaa sekä ottelukehäalue. Ja tämä tatamialue tulee mahdollistamaan niin kuin monipuolisia mahdollisuuksia nykyisille asiakkaille harjoitella eri tavoin. Ja tatamilla on tosiaan sillä mukava liikkua ja venytellä ja rentoutua. Ja muun muassa tällaisille lapsiryhmille niin se luo mahdollisuuksia ja isoja vapauksia tehdä erilaisia harjoituksia, esimerkiksi kuperkeikkoja ja käsillä kävelyä ja kaikkea mahdollista, mitä vaan keksitään. Että ei mitään. Huippuvillisharjoittelu löytyy täältä Kuntokeskus Huipusta, eli tervetuloa tutustumaan.